Moikka vaan jälleen, se on Joona täällä Jump Kingin parissa. Erittäin turhauttava, mutta oudolla tapaa hyvin koukuttava peli. Viime videossa me päästiin pitkälle, me ei olla kertaakaan vielä näin pitkällä käyty. Ja nyt mä en itse asiassa tiedä, että mihin meidän pitää mennä. Mä oletan, että meidän pitäisi osua jopa tuohon ja siitä hypätä sitten tonne kauas. Mutta se tuntuu aika vaaralliselta hypyltä. Me ollaan monta kertaa jouduttu jonnekin hyvin kauas, joten mun mielestä se teema jatkukoon. Mä en oikein voi ihan hirveästi vaikuttaa siihen. Näin tulee väkisinkin käymään. Nyt onkin kinkkinen, että miten mä pääsen täältä pois? Onko täältä mitään keinoa päästä helposti pois? Pääsenkö mä hyppäämään tuohon päälle? Tuntuu kyllä tosi vaarallista. Me tullaan varmaan hyppäämään täältä kyllä alas, jos me tehdään täysiä hyppy. Jep, siinä oli täysiä hyppy. Me ollaan täällä. Mutta ei se mitään. Viime videossa me opittiin onneksi tästä tekemään aika hyvät hypyt. Joten me ollaan onneksi valmiita tällaisiin takaiskuihin. Plus, että mä hoksasin sen, että kun me ollaan päästy tähän platformiin, niin tästä voi tehdä täysiä hypyn tänne. Ja täältä voi tehdä uudestaan täysiä hypyn. Joten nyt me yritetään osua tähän. Sitten me yritetään osua tuohon toiseen lipputankoon. Oletan, että meidän pitää mennä tosiaan noitten päältä. On muuten aika tosi brutaali kohta, jos niitten päältä on tarkoitettu vedettävän toi. Mutta mä en keksi, että mitä muuta tässä kohdassa pitäisi tehdä. Pakko se olla. Ei me mistään muualta päästä kyllä. Okei. Onneksi sentään suhteellisen turvallinen on toi. Mä en usko, että tää voi nakata meitä ihan äärimmäisen kauas. Se oli jo aika lähellä. Joo. Nää palikat on aika hyvin tässä blokkaamassa, että me lennettäisiin jonnekin tosi kauas. Joten me voidaan turvallisesti kokeilla useita kertoja tätä hyppyä. Oh, okei. Haetaan nyt sitä tatsia. Me ollaan rakennettu sitä lihasmuistia tosi moneen hyppyyn, joten käytännössä jälleen kerran oppimisprosessi on sama. Trial and error. Eikä ollut kaukana. Mutta nyt voitaisiin kokeilla uutta juttua. Päästäänkö me... Emme kyllä täältä päästä tuonne. Oi. Onneksi. Noniin. Ei pidä hätääntyä. Tää on... Uskaltaisinko jopa sanoa, että tää on meidän uusi turvasatama. Tyypit! Tässä on meidän uusi turvasatama. Se on siinä. Tänne voidaan turvallisesti ländäytyä. Me ei enää ikinä tulla näkemään niitä alempia tasoja. Se on nyt sanottu ääneen. Herran tähden. Oli muuten lähellä, että oltaisiin nyt nähty alemmat tasot. Mikä siinä äsken oli virhe? Nyt meni vähän ohi, että... Miten meillä sattui tollanen virhe? Mähän tein tästä täysiä hypyn. Okei. Me ei saada olla noin reunalla, kun me tehdään tosta se täysiä hyppy. Okei, jälleen kerran me opittiin uutta. Aina jos me opitaan uutta informaatiota, niin se on tärkeä. Koska informaatio, mitä ei käsitellä eikä siitä opita, niin se on huono informaatio. Se on turha, sitä ei ollut olemassakaan. Mutta nyt me tiedetään, miten toi neilataan aina. Muistakaa tää elämässä. Koittakaa oppia virheistä. Koska muuten te toistatte ne virheet vaan uudestaan ja uudestaan. Te haluatte analysoida, miten te saatte tollasen turvallisen hyky. Tää oli menossa tällaiseen yleiseen elämänneuvoon, mutta sitten mentiin takaisin jumpkin juttuihin. Noniin, mutta... Nyt meidän pitäisi vaan kerran osua siihen yhteen vaikeaan platformiin, niin tää homma saattaisi lähteä avautumaan. Mutta eiköhän me siinä onnistuta esimerkiksi... Nyt! Oh, oli lähellä. Tähasti paras yritys. Me koko ajan ollaan lähempänä. Tiedän vaikka, että sen jälkeen kun me osutaan tuohon, niin jos me päästä sieltä... Okei, nyt mä tein taas tyhmän virheen. Mähän Joona open jo ton. Täytyy varoa hätiköimästä. Noni, sitten. Kun me kerran ollaan osuttu tuohon, niin
tiedä, vaikka se olisi sellainen paikka, että meistä ei enää toista voida tippua edes minnekään tänne. Joten nyt olisi tosi tärkeää edes kerran nähdä, että onko tuolla ylhäällä odotettavissa uusia turvasatamia. Vähän kun uskaltaisi lisää laittaa hyppyä. Oh, nyt oli muuten aivan liian lähellä. Olipa tosi epävarma nyt noin. Okei, keskittyminen alkaa selvästi herpaantua, joten nyt olisi tosi tärkeää onnistua tässä. Ei! Se oli jo niin lähellä! Vitsi, kun tää on nyt vähän vaikea paikka. Mä en tiedä, minne mun pitäisi täältä itteni niinku viedä. Mä en tosissaan tiedä, että onko täältä jotain turvallista. Mitä jos mä tästä teen täysiä hypy? Näyttää aika itänsä hyvältä, mutta ei se tule riittävään kyllä. Ei mitenkään. Joo, tosta me osutaan tohon. Oh, onneksi! Hyvä. Oh! Yes. Ja täältä täysiä hyppy tonne. Apua, apua, apua. Mitä meidän nyt täytyy tehdä? Hyvä. Ja täältä täysiä hyppy lintuun. Yes. Tyypit. Oh, okei. Okay. Mutta me nähtiin uusia mestoja. Oliko siellä lunta? Kun me mennään korkeammalle, niin luonnollisesti alkaa lunta tulla siellä lakeuksilla. Hyvää, hyvää. Niinhän se menee. Hyvin rakennettu maailma tässä siis. Oi ja uudestaan putkeen. Heti ekalla yrittämällä. Nähdäänkö me tästä vielä? Ei nähdä. Hyvä. Okei. Okay. Intensiivinen paikka, ja nyt ollaan taas valitettavasti alhaalla. Tää kohta on ollut nyt useita kertoja. Hyvä pikseli. Mä tavallaan ymmärrän nyt, minkä takia tää voi olla suosittu speedrun-peli. En tiedä siis onko tää, mä oon vaan nähnyt muutamia tyyppejä speedrunaavan tätä, mutta kun tässä tulee niin paljon toistoja harjoiteltua jakaa kohtaa, että sä vähän niinku valmiiksi jo valmennat itse speedrunaamaan tän. Niin kauan kun sä tiedät, että mihin jokainen hyppy täytyy tähdätä, niin sä oot käytännössä valmis yrittämään hyviä runeja. Suhteellisen kauan mä oon koittanut nyt tähätä tuohon 1000 lipputankoon. Ja ylihän se jälleen kerran meni. Voi tuhannessa. Tästä alkaa tulla yksi mun uusia vihatuimpia kohtia. Erityisesti kun mun pitää täältä sit päästä aina alas ja se ei tunnu olevan mitenkään helppoa. Mäkin tiedän, että voiko tossa tehdä jotain sillä toisella puolella. Joten mä tyydyn aina vaan menemään takaisin tänne. Ja tekemään täältä tää riskin hypyn. Voi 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 voi. Tämä on kans masentava kohta, kun tässä ei ole mitään musiikkia. Oi! Noni. Sitten päästään taas mielenkiintoisille paikoille. Hyvä. Noni. Nyt alkaa löytyä toi. Ja tää on meidän BB tähän asti. Ja nyt se on tää! Ei enää läppä lennä, huomaatteko? Alkaa mennä vakavaksi meno. Hetkinen. Mihin meidän pitää mennä? Jos me tehdään tästä täysiä hyppy oikealle. Ei saa olla ihan täysiä hyppy. Hmm?
A fellow jumper, how unusual. I salute you for coming this far, but I am afraid this is the end of the road for us. Mitä meinaa? Just wait until you see what is ahead. I will wait here. Mä en pidä tosta, mitä se sano. Herran, tähän näyttää muuten tosi vaikeeta toi tuleva kohta. Miten ihmeessä me toi... Voi ei. Miten ihmeessä me toi lintu saadaan tuota? Nyt se lintu vaikutti olevan kyllä niin veemäisessä paikassa, että mä en ole varma, haluanko mä ottaa sitä tosta. Me ollaan näin korkealla jo päästy. Mutta eikä me voida sitä lintua nyt jättääkään sitten. Toisaalta miksei voitas? Mä vihaan itseäni, kun mä teen tää hyvyn, mutta... Mutta se oli vörtti. Me saatiin lintu eteenpäin. Ja nyt me ollaan taas täällä. Oh, okei. Okay. No, progressia. Mä en halua uskoa tätä. Hei. Älä sanoo. Meinas käydä hullusti, mutta täällä ollaan onneksi taas. Tässä ei saa kyllä kertaakaan herpaantua keskittyminen. Alusta loppuun asti täytyy säilyttää sama suorituksen taso. Ja jälleen kerralla vanhalla kunnon lipputangolla. Suorastaan tuntuu jo kotoisalta. Noi, jes. Ei! Se tuntui jo hyvältä hypyltä. Hei. Mä oon hyvin lähellä heittää kapulaa seinään. Jostakin syystä just nyt tää takapakki tuntuu tosi ikävältä. Se on niinku... harakka paikka. Kun mä halusin päästä läpi tän Jump Kingin videolla. Ja nyt se ei ehkä onnistukaan. Ellei! Totta! Nyt alkaa God Run. Ehkä. Mä oon kateellinen teille. Sen takia, että te saatte nauttia välillä niistä parhaimmista asioista tässä pelissä. Elikkä niistä, kuten ei tarvi nähdä, että kauan mä joudun välillä kokeilemaan noita jotain kohtia, niin kuin toi tuhannen lipputanko kohta. Mutta nyt ollaan taas täällä. Ja mä oletan, että... Mitä ihmettä tässä pitää tehdä? Oletan, että mun pitäisi vaan onnistua niin kuin hyppäämään tuohon. Mutta kyllä tuntuu pelottavalta tehdä toi hyppy. Hyvä. Täältä tehtiin se täysiä hyppy tänne. Ja nyt. Oh! Mä en usko tätä! Windswept poop. Aha, kattokaa. Täällä on tuuli, joka työntää meitä aavistukseen. Ah, ja se vaihtuu se tuuli. Voi ei. Mä en tykkää tällaista tuulijutusta.
Meidän täytyy käydä häätämässä toi lintu. Otetaan tuulion myötä. Ja... yes. Ja sitten please. Mutta hetkinen, mitäs ihmeessä? Ah, niin totta. Totta kai me halutaan myötätuulesta ottaa tukea. Joo. Oh, just näin. Oh, okei, okay, tää on pelottavaa. No niin, otetaan taas myötätuuli. Ei. Ei alemmas. Ei tän alemmas. Ei. Kiitoksia, kaikki, tää video oli tässä. Moi.